Huomenta. Sami täällä. Siinä on vähän näkymää ikkunasta. On moottoritietä ja naapuria. Ja se kämpissä asuu enimmäkseen vanhoja opettajia. Ne on rakennettu opettajalle joskus vuosia sitten. Ne on vähän paskassa kunnossa. Siinä on kenkä ja etteistä ja vessa. Täällä tulee joka päivä asioita. Meidän talossa asuu 3 kämppistä. Minä ja korealainen Kim ja amerikkalainen Jordan. Täällä on meitä joku 15 yhteensä. Tämä on aika pieni yliopisto. Vähän rämäisessä kunnossa opistokin, mutta tien toisella puolella on semmoinen ihan hieno pytinki, jossa tulee välillä asioita. Tuo hana on tommonen, siis kun huuhto on, se ottaa se huuhteluveden, niin sinne pitää käsi pestä. Ja ovi toimii näin, nupista. Jossa ei ole semmonen veto-ovi, niinku mun huoneessa, ja nämä näyttäisi olevan. Ja tässä on meidän keittiö. Kesällä oli ihan täysin hommeessa koko torppa. Vieläkin löytyy vihreitä pilkkoja sieltä täältä. Aamuisin tulee kahvit keitettyä. Kovin monella ei ole tapana juoda kahvia päivittäin. Joka puolella on semmoisia kolikkoautomaatteja, niistä pystyy ostamaan kahvia. Ja teitä täällä juo siinä, missä Suomessa kahvia. Että jos niin pyydetään kaveria ulos, niin Suomessa sanotaan, että lähdetään kahville, niin täällä sanotaan, että lähdetään teille. Tuossa on tuo meidän riisinkeitin kahvikeittäjän vieressä. Se meni ihan ajalle vähän aikaa sitten. Silloin tällöin, kun annostelee väärin vedet, niin sieltä tulee semmoista ihmeen liisteriä ulos. Ja varmaan sitten tahaamasta meni tuuseksi. Siinä on meidän biojäteasti ja piha ja naapuria siinä ja tuossa on lukio vieressä. Näkyy muuten ollut, niin monet varmaan tietää Japanista ne koulupuvut, niin niihin on yhdistetty semmoisia erottisikin ominaisuuksia, mutta sitten kun tuli nähtyä tuossa ihan naapurista, niin nehän on pikkutyttöjä. Herran jestas. Joo. Siinä on useammat noista astioista edellisten asukkaiden jättämiä, et en muuta ne itse mitään ostanut. Sitten ruokaa ja suodatinpusseja. On kahvinkeittimen ostin kanssa itse, ellei heitä sanoa. No. Japanilainen kahvi on periaatteessa aika kökköä. Kerran ostin eurooppalaista kahvia tosi kallilla, oli joku 7 euroa 400 gramman paketti. Niin, siinä oli annosteluohjeet ihan päin honkia perässä varmaan siksi, että jos pääsee maistamaan hyvää kahvia, niin se sitten keittää huonosti, että tulee ostettua japanilaista kahvia vastakin. Joo, siinä on puru. Jep. Dokumentointi. Jep. Editti se tulee kysyä, että sujuuko tämä homma. No niin, siinä on kahvit ropiilimassa. Joo, mutta sitten jääkaapin sisältä siinä on riisivinietikkaa ja mitä kaikkea muuta hörselöitä. Japanilainen majoneesi on mahtavaa, maito pelottavaa ja siellä on, kun se ei koskaan mene pilalle, siinä on kananmunaa, soijaa, kimchiä korealaiselta kämppikseltä ja siinä on nattoota, mätiä papuja. Oikein hyvä aamiainen. Valmistetaan näin, että ne on siis tämmöisiä limaisia, ne tulee mukana tämmönen perhana irti. Niin tämmönen pikku pussi, jossa on jotakin soosia, ja riippuu se, niin se periaatteessa sen pakettien ero on, mikä se soosi on, ja pitää rukan pistää vähän wasabia sekkaan, että ei maistu paskalta. Ja sitten pistetään koko homma sekaisin. Ja siitä sitten muuttuu tommoseksi limalöllöksi. Ja tää saa ihan hyvän tovin vispata. Japanisen ruukataan tykkää tommosesta löllöisestä ruuasta, joka on niinku siis semmoista aika ähitelän makuusta. Ei täällä niinku kovin vahvoja makuja jakseta maistella, että sipsissäkin on niinku silleen vaan vähän suolaa. Että ne maistuu ihan vaan riteratulta pottulastulta päällä suolalla. Jams. Sitten voisi lähteä koululle päin. Nyt on
aamusta moraalikasvatusta amerikkalaisen Higgins-opettajan kerran. Tässä tulee joka aamu lähettyä. Nämä talot molemmin puolin tää tietä, niin vanhaa opettajakuntaa ja muuta tämmöistä. Aika hissuksia saa olla näiden paperiseenien kanssa. Ja siinä on kirjaimellisesti paperia tällä Japanissa. Varsinkin olohuoneessa niin kuuluu kyllä mutinat niin kuin olisi samaa taloa kuin naapurusta. On kyllä komiat maisemat. Tämä Yamaguchi on tämän kaupungin nimi ja se tarkoittaa niin kuin vuorensuuta. Että tämä ympäröi vuoret. Jokaisen ilmansuuntaan näkyy vuorta ja tuossa näkyy vähän riisipellon tynkkiäkin vieressä. Tämä on tosi maaseutu. Hiljainen paikka. Ei ole yhtä baaria täällä. Tää niinku silleen, monet lähtee vaihtoon bileettämään, niin ei ole kyllä tullut paljon bileitä vasta, että ne missä on tullut käytyä, niin on ollut semmoista istuskelua ja rupaattelua, että niinku, se on kuitenkin japanilaisessa silleen kova sana, että niinku ylipäätään kokoonnuttaa. Siinä on Shelli, kaikille tuttu paikka, ja tuolla Marine, tuo sininen laitos tuolla vasemmalla, niin ja siinä on lukio ja yläaste samassa. Japanilaisilla huoltoasemilla on semmoinen meininki, että kun sinne mennään, niin siellä on palvelut kaikille, siis palvelija, että ne huutaa, että tervetuloa! Ja sitten syöksyy siellä joku äijä pistämään ilmaan renkaisiin ja joku laittaa bensaa tankkiin. Ja siinä on aina pihalla muutama äijä seisoskelemassa, kato kissa. Ei. Joo. Ne on aika kommeita nämä vanhat talot. Näissä ruukaa olla puutarhan yhteydessä. Niin kuin näkee, ne on aika särmäiset rytmiset nämä paikat. Ja tuossa on perinteisempää menoa. Ja no roskat täällä, se on kyllä ruliansa täällä niin pakko kierrättää. Ja näitä roskia ei edes niin poimita pois, jos ne ei ole kierrättyjä, että se on pakko. Ja tää on niinku esimerkiksi nuo tetrapakkaukset pitää purkaa, että ne pistetään niinku sieviin nippuihin, niinku kaikki paperit, ne pitää niinku sitoa narulla yhteen, että niitä ei vaan niinku heitellä johonkin kassiin ja läjää, että annetaan täällä niinku postikortit konsana pinoon. Tuossa on tyttöjen asuntola. Sinne jos menee, niin tulee niin lähtölippu takaisin Suomeen. Varmaan jotain itse kuten maksaa, en tiedä. Kuulin vaan, että siinä ei ole mitään asiaa. Joo, aika outoa maasta näkövinkkelistä. Tuolla on musiikkilupin bänditilat ja tuolla tulee opiskeltua näitä harmaisia pöntöisiä. Tuo on oikealla ruokala ja tuo kioski. Josta tulee ostettua kaiken näköiset tarvikkeet. Urheiluhalli ja ramppi alas. Huppa, ei joo. Tässä tulee, tuossa on kansainvälinen toimisto. Siinä on nettiopiskelija ja toinen, joka on siitä näppärästi väistää. Ja sitten siellä joku ravaattisonni saapastelee. Ja siinä on tämä koulun niinku etupiha paraatikondiksessa. Ja tuossa tässä vasemmalla olevassa rakennuksessa mulla on seuraava tunti. Tänään on 20:10 lähtien tämä moraalioppia ja puhutaan japanilaisista arvoista ja asenteista ja sitten on ruokatunti ja sen jälkeen on kukka-asettelua. Vähän tonne iltapäivän puolelle.